Koko huone on ihan yliarvostettu. Mä ainakin vaihan aina vaatteet tästä ihmisten edessä. Hyvää päivää, rakas YouTube-katselijakuntani. Tervetuloa taas Test Diarysin pariin. Tänään on luultavasti tiistai, 21. päivä vaikka. Olemme kokoontuneet tänne personal trainer Vatanen salille harjoittelemaan kuntosaliharjoittelua. Ja minun onnekseni meillä on mukana ammattilaiskehorakentaja näyttämässä, miten kuntosaliharjoitellaan. Eli Maria Silmäri on taas tässä jaksossa mukana. Marjalla on kilpailut 1,5 viikon päästä Romanessa. Ja Marjalla on viimeisiä treenejä viedään nytten. Marje kertoo mulle, mitä me tehdään, miksi me tehdään näin. Mä vaan seuraan tyhmänä perässä ja älkää naurako, jos mä en pärjää tässä reenissä ihan yksi yhteen Marjalle. Marje on ammattilainen. Marjalla on treenivuosia enemmän kuin mulla ikää, joten mä yritän tehdä parhaani pysyä Marjan mukana. Ja ei kannassa muuta kuin haluatko Mari laittaa musiikin käyntiin? Ja tälle. Ja sitten. Bitch, I got problems on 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 Pressure be calling, left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I want. Laadukkaammat lisäravinteet tietenkin saa PPS-sopilta. Katsokaa, mä etsä melkein väleinkin menee hyvin. Marjalla on kalorit, varmaan joku 1200 tällä hetkellä. Mulla on enemmän hiilihydraattia tässä pullossa kuin Marjalla on viikon aikana ruokavaliossa. Ja kaiken lisäksi mä söin eilen perhepiitta niin tapaaksi. Pesankin pumpi kulkee. Sen takia mulla on niin pyöreät posket verrattuna Marjeen kuin sen pizzaan. Nyt tulee varmaan kesken reinin sellaisia valkosipulireyhteyksiä. Marja joutuu haistelemaan. No. Kyllä sekin pääsee kohta syömään. Olkapääharjoite on tänään siis kyseessä. Puhtaasti pelkästään olkapäät. Me aloitetaan takaolkapäällä. Marja haluaa pitää vähän korkeampaa volyymia, supersarjoja. Mari on aika kuiva, niin se ei nyt halua tänään punnerella kovaa. Viimeksi me punnerrettiin isolla kuormilla, mutta tänään pidetään vähän sellaista pumppimeininkiä. Viimeiset kovat treenit. Mari pääsee paljastelemaan kehoaan alasti tuhansien ihmisten edessä. Jokaista liikettä meillä on ollut tapana, tai Marjalla on ollut tapana, tehdä 2 tai 3 sarjaa. Yleensä eka suora, sitten tokassa tai erikoisempaa. Ja se on siitä 2 tai 3, eli jos ei panosta tarpeeksi niin sarjoihin, ja saa semmosen nössömerkinen, niin sit joutuu tehdä 3. sarja. Mut jos tekee 2 sarjaa tarpeeksi kovaa, niin sit se riittää. Elikkä saa nähdä kuinka monta sarjaa mulle tulee. Yleensä mulle tulee aina 3. Kuvaaja voi olla sitten vaikka nössötuomari tässä. Samaa painoa, mutta vähemmän toista. Sivuolkapäivä. Jäi.
Iske punnertaa nyt. Olkapäät on ihan tulessa nyt kyllä punnertaa. Kyllä mä jaksan. Pari jaksoi mutta. Sitten jotain 80-luvun pornomusiikki tähän kohtaan. Marja haluaa käyttää niinku lastenlaitteet. Kyllä jos mä menen Linnanmäelle, niin en mä mene niihin lastenlaitteisiin. Kyllä mä mielen menin aikuisiin. Se on oikeesti paljon kompaktimpi vetää toi, kun se tulee satana pitkä. Tuollainen lastenlaitteet on kompaktimpi. No Marja jää nää lastenlaitteisiin. Mä menen tuonne miesten laitteisiin. Bingo tehty, eli treeni on täynnä. Nyt me päästiin jokeriroundille, eli tämmönen bonuskierros. Me tehdään 3 sarjaa pushjauneen aruilla. Tai joku Marja tämmönen herrantustuntuma ojentaa superkiikka, mitä se tekee nää olkapäiden kanssa. Sitten tekee 3 sarjaa, 15 toistoa. Vaan hakee vähän vertointa ja tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems. I solve them, I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A phone in affection, I summon and dub it. Why you be all in my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I double my. Don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talked to a shorty, she bagging the bugging. And I'ma need all of my dollars on cocaine. Tästä on hyvä kontrasti, kun kuvataan aluksi tästä perunamuusia. Sit sen jälkeen tosta hapankorppuun, niin näkyy vähän se rapeusero niin sanotusti. Jumppa saatiin valmiiksi. Marjella on kiire syömään, koska dietillä on aika tarkat ruoka-aikataulut. Mä lähden mukaan Marjan kanssa Romania puolitoista viikon päästä, eli sieltäkin tulee matskuun. Mennään katsomaan, miten Marja pärjää ensimmäisessä ammattilaiskeurakeluskilpailussa. Täältä toivotaan tsemppiä Marjalle. Hyvää, jee! Okei, no niin, poikkaa.